Tämä pari pääsee Cortinalla maaliin ja olivat varsin tyytyväisiä tuosta omasta suorituksesta. No niin, tänään sai jälleen servis tehty natukkeseen. Ai kurat, se oli vähän 40 numero tulee tässä, Ismo Juotonen ja Markku Lampinen. Mites poikien päivä meni? Se menee ihan hyvin ja liukasta ja mutkikas tietä. Mitä sanot reitistä? Hieno reitti oli. Paljon vaihtelevaa, oli nopeata, hidasta ja ylläreitä. Kaiken kaikkiaan on tyytyväinen omaan suoritukseen. Joo, ihan hyvin menee. Loistavaa, kiitos tästä. Kiitos. Näin pari numero 40 Ismo Juotonen RDT ja Markku Lampinen siinä vieressä istuu ja eskortilla tyylikkäästi homma pakettiin ja kotiin. Mennään sinne trailerille. Joo. No niin, Pekka.